hiljainen karvakuono. Kummua istumaan kouluta, tottelen joskus nuolen. So, here we go. Vai mitä vallo? Esittelyvideoissa panostettiin eläinten lisäksi myös huumoriin. Elton Goofy ei saavu planeetallemme fyysisesti, vaan on valinnut itselleen yhden maalaisen, joka kroppaa käyttää hyväkseen täällä esiintyessään. Tämä kannisia teinejä ihaileva äälialaama uppoo kuin 3 tonnia lyijyä. Ettekö te halua mitään muuta kuin seota? Yhdessä me tehdään lauluja, jotka kertovat lentonäytöksestä hautuumaan yllä. Me annan aina kaikkeni. Minun kappaleissa ei ole kovin monia sointuja ja äänialanikin on varsin rajoitettu. Mä laskenkin aina pakaroiden kiinteyden varaan.